Tervetuloa Lotta-museon kauneussalonkiin. Mekin lähdetään tänään tuonne 30-luvun kauneudenhoidon maailmaan ja käyttämään tällaisia kotikonsteja. Me aloitetaan valmistamalla ruusuvesi, jota me tarvitaan myöhemmin puhdistusemulsion valmistamisessa. Ja tässä kannattaa nyt huomioida se, että kun valitsee ruusuja, niin nehän kannattaa tietenkin kerätä luonnosta mahdollisimman saasteettomalta paikalta. Jos joutuu hankkimaan ostoruusuja, niin kannattaa suosia totta kai luomutuotteita. Ja tähän ruusuveden valmistamiseen kyllä käy varsin hyvin myöskin kuivatut ruusut, eli kesällä kannattaa siellä ruusupuskassa ahkerasti vierailla. Niitä voi sitten kuivattaa ja käyttää talven mittaan ruusuveden valmistamiseen. Kaadamme tähän kuuman veden päälle. Saamme sieltä ne ruusun aromit esille. Ruusunhan on erittäin tunnettu kotikosmetiikan ainesosa. Sitä on käytetty kautta aikojen, nimittäin ruusuhan vahvistaa naiseutta ja hidastaa vanhenemista. Jätämme tämän ruusuveden hautumaan noin puoleksi tunniksi. Teemme suolasta ja sitruunasta ja lämpimästä vedestä käsihauteen. Lämmin vesi avaa ihon huokoset, eli tämän käsien hauduttelun jälkeen ihovoide, jonka myös valmistamme itse, sitten imeytyy sinne käsiin oikein hyvin ja parantaa tätä ihon terveyttä. Eli lämmintä vettä tähän tarvitsemme, suolaa hieman. Ja nämähän on siitä hyviä ainesosia, että nämä löytyvät, jos ei jokaisen ruokakaapista, niin ainakin sieltä lähikaupasta. Ei tarvitse lähteä kauas hakemaan kaunistusaineita. Noin. Kun ostat sen ihovoiden purkin, niin voit olla varma siitä, että siellä ei ole sellaisia ainesosia sisällä, mitä et halua käyttää. Ja tämä puoltaa mun mielestä sitä asiaa, että nämä ihovoiteet vois valmistaa itse. Koska jos sä teet sen itse, sä pystyt olemaan varma siitä, että sä voit valmistaa sen parhaista mahdollisista raaka-aineista ja ennen kaikkea siitä, että se sun tuote on tuore. Tämä ihovoiteen resepti on hyvin yksinkertainen, eli siihen käytetään yleensä mehiläisvahaa, jonkinlaista öljyä, riippuu siitä omasta ihotyypistä, oliiviöljy on hyvin rasvainen tai sitten voi valita jonkun vähän kevyemmän öljyn. Ja sitten siihen voi laittaa jotain tuoksuksi vähän myöskin joukkoon. Eli toisin sanoen tämä ihovoide valmistuu 4 ainesosasta. Aika yksinkertaista. Hieman hämmennetään vielä. Sitten me pullotetaan se ja annetaan jäähtyä ja kokeillaan.